Hei te kaikki, se olen minä, tai me, Mr. Legend Players. Okei, tää on ensimmäinen video tälle kanavalle. Entisiä kanavia on muutamia, jokaisella meillä, kun tää on ryhmäpelaajia. Tänne tulee muidenkin, ei oo pelkästään suomea, että on sitten englannin ja suomen ja vähän ruottiakin ehkä, jos hyvä tuuri käy, niin saattaa siellä sekana olla. Mutta, koska Isaac, me pelataan nyt The Binding of Isaac, Ward of the Lamb. Niin kuin näkyy, mä oon voittanut jo äidin sydämen. Ei oo hirveen vaikea, vaikka Mom's Kids onkin 1. Joo, eli voitais... No, niin täällä on vähän näitä staffeja, että mä oon hetken aikaa kyllä pelannut. Mikäs toi oli? Pyro. Ei kun niin joo, saat 99 pommia. Joo. Let's begin. Randomilla. Ja Kane. Lucky Foot. Okei. Mä oletan, että kaikki, jotka on tullut katsomaan Binding of Isaacia, tietää tästä jotakin tai... Sori, ihan kamalasti mä haukottelin. Chocolate milkki. Ladattavat ammukset. Ihan kätevä. Jos siis haluaa ladattavat ammukset tai jotain. Mutta niin. Tässä on sitten ensimmäinen tällainen niin sanottu helppo minibossi. Mutta en mä tiedä, kun tuolla on heltti, niin kai tää on minibossi sitten. Niin tähän vaan kerran ladattu pommi ja se on sillä selvä. Ei paljon muita. Ei paljon muuta sanonut. Kato toinen heti perään. Tää on kyllä onnen reissu. Koska ne on niin helppoja, niin näitä on kiva hakata. Joo, tähän ryhmään kuuluu niinku... En mä tiedä, että millä ne kutsuu vielä, mutta minä toimin nimellä Fareini. Koska tää on ryhmäpelaaja. Tänne tullaan laittaa nimimerkillä jo vastauksia kommentteihin, jos niitä ylipäätään tulee, mutta niihin tullaan nimimerkillä vastaamaan. Ja minä, paras tyyppi, siis Fareini, vastaan nimellä Fareini. Koska se on epin nimi. Niin ja ensimmäinen bossi meillä on sitten tällainen hevosmies, josta saa aina Cube of Meatin, joka on todella käytännöllinen. Se on sellainen rullaava itemi vielä ekalla tasolla tuossa ympärillä. Et sä kuullut tuohon. Et sä ole niin nössö. Papa. Siis joo. Okei. Nolottaa. No laitetaan heti tähän putkeen, kun ei tätä ole kuvattu kuin 3 minuuttia ehkä. Ja nyt otetaan ihan reilusti Isaacille. Tässä ei turha vitkastella, en mene tonne. Spike. Mä en tiedä mikä ton huoneen nimi on. Se on joku piikkihuone. Mä kutsun sitä niin sanotuksi uhraushuoneeksi. Se uhraat puoli helttiä sinne ja puoli helttiä takaisin ja sieltä saattaa tulla jotain ihan käytännöllistäkin. Että kyllä se ainakin mulle kelpaa. Joskus. Jos ei siis todellakaan ole muita. Ja älä ikinä päästä näitä mustia kärpäsiä. Niin paitsi jos sä oot ostanut lisäosan, niin älä ikinä päästä kärpäsiä näihin. Kato Mr. Mega. Pilaa aina puheenaiheet. Blast damage, eli pommit on nyt vähän isompia ja vahvempia ja tappaa bossit aika hyvin, että se on ihan kätevä. Mitä? Juokse nyt vielä seinää päin, niin! Vammastele. Joo. Niin, olemme aika aloittelijoita me videon tekijät. Minä olen ehkä kaikkea sitä kokenut ja minäkin olen näin huono, niin voit odottaa, että miltä tuntuu, kun ne muut pääsee vauhtiin. Kato. Monstro. Toi oli aika epin. Niin tollasia on juuri ne pommit. Ennen ne oli sellaisia pieniä pikku... Ties mitä. Koska jättää pommin tohon ja mennä tähän näin, niin toi ei liiku mihkä ja sitten räjähtää. Ui.
Varini juokse alle vain, kyllä sinut vielä mestataan. Et sä sille mitään voi ja lopeta laulaminen. Niin, siinä oli sitten ensimmäinen. Jee! Ensimmäinen floori. Älkää kysykö mitä tuossa tapahtui, mutta niin, jatketaan. Nyt voisi olla joku hyödyllinen, niinku vaikka se Chocolate Milk ihan poika. Kävis ne toki ne polyfiimukset ja teknologikit ja ties mitä. Hyvällä tuuralla, siis oikein hyvällä tuuralla me saadaan seuraavaksi tuo Deal with the Devil, ja jos saatais, no en mä tiedä, onko se mahdollista saada yhdellä sydämellä Brimstonea. Vammainen huone. Niin, ja mä näpytin vahingossa, siis tahallani kyllä, mutta näpytin, koska mä sain äsken sen Chocolate Milkin, niin alkoi tottumaan pikkuhiljaa. Kato, Tinderokki. Aarekivi. Oi Joo. Aika Ebin 5/5. Tuo oli Ebinimpi. Siis en mä oikeesti näin huono ole, mutta kun se on aina tää kuvauksen kirous, että kun kuvaat, niin kaikki menee ihan pilalle. Mikään toimi. Aika Ebin 5/5. Inno Jonne. Mut niin, puhutaan nyt tästä pelistä. Taas on näitä liippereitä. En mä siis muista näiden kaikkien nimiä, mutta nää nyt on kaikkein ärsyttävimpiä vihollisia, niin näiden nimet nyt muistaa. Mutta en muista siis ehkä liipperin, zombin ja bossit muistan aika hyvin. Ärsyttävin bossi on ehkä Kurdi, mikäliä. Niin, arkku. Näin, nyt mennään My Little Unicorn! En tiedä kuulitteko, mutta taputin äsken, niin Space to Use, ja näette sen tässä. Joo, ihan hyvin. Tää on muutenkin kyllä helppo, mutta tällainen me ollaan hetken kuolematon, ja tehdään aika paljon elämää. Hei, ensi video mä laitan äänet päälle. Auttaa aika hyvin sekin. Äijä sä juokset muiden eteen, äijä sä juokset muiden eteen, ja saat siitä lämää ja ihmettele, miksi sua vihataan. Älä laula! Äijä sä sait lämää, Kurdy. Siis Larry Juniorista. No siitä tuli aivan älyttömän hyvät lootit, eli 2 Spirit Heartia. Ei olisi oikeastaan ehkä parempaa voinut toivoa. Nyt käydään siellä piikkihuoneessa, joista kerroin tässä videon alussa. En tiedä. Mutta siis siitä, että piikkihuone. Täällä on tällainen arkku. Ei mitään hyvää. 2 valmiiksi räjähtävää pommia. Ei kannata mennä poimiin, koska se on mahdotonta. Ihan turhaan tännekin tuli, mutta käydään nyt kattoo. Kyllä, minulla on R-vika 5/5. Juodaan Red Bull siis. Ui, Eternal Herppi. Nyt on poika masseis. Joo, tää poika on masseis. Ellet sä ota tyhmää lämää noista. Kato, salari, tulee minisalari. Tulee vähän harmahtava salari. No mennään sinne. Fortune Teller. Mä voisin yrittää suomentaa. Paitsi Chariot. Se on kätevä, se on vähän niinku tuo meidän Space Item. We will die, all die on one day. Me kaikki kuolemme jonain päivänä. Spirit Heartti. Tästä sai ihan mukavakin loottia. We will all die in one day. Ei in one day, vaan we will all die one day. Ei tullut mitään. Eli me kuolemme jonain päivänä. Red Patch, todella käytännöllinen. Saat tarpeeksi lämää, niin
Susta tulee punainen ja susta tulee vahvempia ja kaikkea muuta. Niin voitais sitten jatkaa täällä seuraavaa ruumia ja kaikkea. No en tiedä, meillä on tosi huonot chanssit kyllä minun taidoilla äitiä vastaan. Ellei me saada Deal with the Devilia ja Brimstonea ja aina saa toivoa ja Max Headia ja toivon nyt kuut taivaalta ja kaikkea, mutta sitten se olisi, mä sanoisin, että 80% varmaan. Tuo Eternal Hearttikin, niin siitä tuli nyt sitten ihan Zelda-fanit tietää, niin se olisi niinku Hearthcon Trainer. Olen itekin Zelda-fani, että ihanaa. Kaikki täällä on, jotka täällä tekee videota, niin tässä ryhmässä. Tässä on Red Patch. Mun kyynelistä tulee versi. Niin ja sitten, meinasin unohtaa, että sit se suojaa jossain kohtaa. No niin, se katoo sitten yhden ruumiin lopussa. Tuo oli aika turha, kun ei ole pommeja. Enkä mä kyllä käyttäisi avainta tuohon, kun tarvii Aaren ruumiin käydä. Aaren ruumi, se kultainen huone. You know that. That ting. Ting ting. Ui vitsi. Ota lämää. Ja sano 5/5. 5/5. Hiljaa. Red Patch. Kato, pilleri. Oo hyvä, oo hyvä. Pedoper. Anteeksi. That was close. Se oli lähellä. Hei, tuossa on vähän nössö. Niin oot sä vähän nössö, niin. Tuu esiin. Osui, oot vähän nössö, juu. Kuinka kehtaat edes yrittää? Näittekö te? Siis aika ebin. Oho. Joo. No thanks. Red Patchin voima. Pommi. Joo, ei näillä taidoilla ei sit oikeesti voiteta mitään äitiä, saati sydäntä. En tiedä kuulitteko. Ei kyllä tarviikaan kuulla näitä kaikkia juttuja, mitä mä täällä teen. Se on hyvä vaan, ettei mulla ole veppiä päällä. Voi arvata, että minkä näköinen teidän naama olisi, kun te näette minun naama. Ihan turkee, surkee, pummikaveri. Mut eka kerta muuten, kun mä taidan saada tän. Mut mä tiedän kyllä, mitä tää tekee. Olen lukenut netistä. Joo. Tän kun antaa kerätä kolikoita, niin se toimii niinku tuo judgment. Eli se saattaa antaa jotain stuffia. Saattaa. Toinen tällainen. No, ette te tätä on nähnyt vielä hävinneenäkään. Kun mä ei oo ääniä päällä. Joka on tyhmää. Koska mä en tajunnut ennen nauhoitusta laittaa päälle ja nyt mä en viitti säheltä. Koska olen laiska. Maataapaska. Ups, kirosin. Hei, mullahan on tää. Se oli juu toi kortti sitten. Nyt toimis Poison Touchia vaikka sitten Book of Shadows. Mä näin yhden tyypin, niin se vetti sillä aika hyvin. Siinä on Cube of Meat. Ensimmäinen leveli on tällainen. Toinen on sellainen, että se on pää ja se ampuu mukana. Kolmas leveli on sellainen, että se lähtee käveleen ja hyökkää vihollisten kimppuun. Ja neljäs leveli on
aivan älyttömän vahva sellainen samanlainen, että se lähtee kimppuun. Hei, tiedättekö mitä? Mitä tapahtuu, kun apuu TNTn? 5 pistettä ja papukaimerkki sille, joka arvasi, että se räjähtää. Tollanen tulee sitten. No on vaan vihollisia. Joo, ei se sitten hyökkää sinun kimppuun, mutta se on ärsyttävää, kun niistä tulee toi limakase ja sitten ne joutuu tuhoamaan, että ne häviää. Niin kuin näitte muuten viime ruumissa, niin toi pummi otti sitten yhden rahan. Pummi. Kilttiä nyt sanot toista kaveria pummiksi. Haistakaa. Puoli sydäntä. Works for me. En mä tiedä, kuuletteko te tuon mun hyräilyn. Muutenkin tuntuu jo tolokuttomalta. Joo, nyt loppu. Jos mä saan kolikon, niin mä oon iloinen. Jos mä saan nikkelin, mä oon vielä iloisempi. Jos mä saan daimin, mä oon iloisin. Tai jos mä saan $3 bill. Kiitos. Mä oon iloinen. I am happy. Happy, happy, happy. Na. Great. Avain, kelpaa, aina. Ihmeen hiljainen muuten tauko tuli äsken, kun mä keskityin. Niin hirveästi, että huhu. Mikä pilleri? Tantaraa. Us. Tears up. Eli tuli itkusta parempi. Lentääkö päästäpä? Ei. Mutta nyt olisi Lamp of Koalekin ihan kiva. En mä nyt panen vastaan, jos tulee mikä tahansa itemi, jolla on vähänkin käyttöä, paitsi Poop tai Flylove. Tai ei siinä mitään vikaa. Flylove on ihan mukava. Varsinkin jos tulee viholliseksi huski tai joku. Sydän. Koska no nyt mä oon iloinen. Nyt mä oon siis niin. Sydämeni on nyt super iloinen. Kuti ja jalka. Häiriötekijä, kutisi jalka. Oh, kiva. Kaikki tuhoutu. Expect those two. Mä olin nurkassa. Mä olin niin nurkassa. Pummi. Take it. That's what I'm talking about. Mä en ite kyllä niitä kolikoita silloin saa, mutta kun pummi ottaa, niin se saattaa antaa jotain hyvääkin. Raha. Paukutus. Käydään täällä, jos sattuisi tulee vaikka kolikkoa. Siihen tuli muutama kolikko. Ota ne ja ota tuokin vielä. Just tota mä meinasin. Ota toikin vielä. Tuossa oli Tinderokki. Oh! The Small Rock. Halleluja! Mitähän se mun kaveri teki se, että se lätkäsi silleen kivasti käteensä, niin kulki vähän. Damage up. Veriset panokset. Ei kiva ruumi. Hei, mä voin käyttää tän kun en mä bossia hoidella, en mä viitti. Se sattuu olla joku hankala tapaus, niinku vaikka kyrti. Siihen mä tarviin kaiken avun.
Hiljainen hetki, piste. Kolikko! Pommi, hae kolikko. Nouda! Hyvä poika. Tuohon kun menee, niin uhraa yhden sydämensä ja saa sitten tuon jonkun itemin. Minusta siitä ei oikein voi saadakaan hyvä item, niin kuin mä käyttänyt sen kuin 2 kertaa. Kerran käytin, koska mä halusin avaimen ihan hullusti. Sain sieltä 2 kolikkoa ja en mä muista mitä muuta sieltä tuli. Ja sit mä otin sen arkun. Se heitti minut takas piikkeihin. Ja sit mä sain 1 kolikon. Ei. Tääkin on aika inhottava kaveri kyllä, mutta... If you know I'm strategy. 5/5. Juodaan ESCs. Ahaa. Little Shad. Tuen tää sydämiä. Aina välillä. Depths. Van. En osaa lausumisongelma 5/5. Mä lopetan tuolle 5/5, jos kommentteihin tulee jos tulee tarpeeksi monta laikkia. Eli 10 laikkia mä lopetan hetkeksi. Tämä en enää sano 5/5. Ja hyräilyn lopetan jos 100 laikkia. Jos tätä ei kukaan katso. Niin tosiaan tää on ensimmäinen video tälle alkavalle peliköörille, jossa on siis 3 ja 1 epävirallinen. Book of Sins. Maailman paras itemi ikinä. Ai kato. Läppä oli, se on ihan surkea. The World. Kelpa. Paljasti maailman. Sitten Sä olit Aare-ruumissa. Mä olin juuri sanomassa, että se ei paljasta Aare-ruumia. Ja yksi juttu vielä. Jos mä sanon yhden sanan enkuksi, sä sano koko ajan enkuksi. Jos sä saatat yhden sanan suomeksi, sä et tunge sinne mitään enkkua niinku Aare-ruumi. Se on silloin Aare-huone. Trasue-ruuma. Pummi ei taida pitää minusta. Näittekö mitä se teki? Näittekö? Vähän on persiistä. Sori, et kirosin. Mut no ja... Joo, tuhlasin pommin. Olen nössö 5/5. Mä en sanonut sitä. Kiitos, little sad. Niin, mä oon vähän sad for you. Niin. No, siihen jätti pommi noin ja... Niin, noin ja siihen jos... Joo, tossa on toi liekki. Mä ajattelin, että jos mä saan siitä lämää ja häviän, niin... Mä heitän tän tietokoneen kirjaimellisesti seinään. Ei vaan. En viitti. I think this is... very expensive. Ja tämä huone ei voisi enempää pinnuttaa, koska tuohon ei ikinä osu. Noni, hyvä, tuu tänne, niin jos uskallat, niin. Niin. Hei, little sad, annas mulle sydän. Tudunts. Ei se ollut vitsi. Tudunts. Joo. Ei kun niin joo, mulla on one up. Mulla on one upinen. Eihän tässä mitään hätää. Noni, tuohon pomminin kaikki. Hei, muuten mun sydäme palas. Joo. Täti ja veli takana.
Joo, no nyt tuossa minun ihan takana puhumassa. Nyt ne puhuu sormista. Nyt ne puhuu sormista, et jee. Loki! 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 Ihan älyttömän helppo. Kato nyt, kuin se ottaa damakeekin. Se on ainut ongelma, että se teleporttaa ja ampuu sille. Noniin, voisiko paremmin enää pommin laittaa? Siis se ei ollut vitsi, vaan ihan oikeesti. Eikö toi söpö, kun se ampuu? Pyydän nöyrimmät pahoinpitelyni. Naurattaa aina. Nöyrimmät pahoinpyyntöni siitä, että takana oli täti ja veljeni puhumassa. Ne puhuivat. Sami 565. Ei kun mikä se oli? Sami 6546 Xn tanssi oli juuri äsken. Brimstone. Näettekö? Näettekö? Huh? Tää on vähän niin kuin se chocolate milkki, mutta laser. Laser. Voiko ihanammin peli enää mennä? Siis oikeesti, kattokaa nyt tätä. Eikö tää näytäkin voimakkaalta? Me päästään äiti ja ihan keposeen. En mä oon varma. Jos mä tyrin niinku aina, niin me ei välttämättä päästäkään. Mut kyllä mä uskon, että me päästään. Ja nyt mua haukutaan, koska mä en ottanut sitä tyhmää itemiä, sitä kapispoolia. Mutta koska en osaa käyttää sitä, kun se on hankala, kun sä menettää yhden tollasen Hearthcontrainerin ja antaa 3 Spirit Hearttia, niin eikö monteksi se antoi? 3, joo. Varmaan se antoi 3 sitten. Sitten kun mä sanon niin kai se antoi. Joo, toi maksoi 2 Hearthcontraineria, mut kattokaa nyt se zombikki hoiteli ihan keposeen. Ja kyllä, vaikka tää näyttää heikolta, niin tää on vahva kyllä. Ja mä suosittelen, että lataatte aina ennen kuin menette seuraavaan huoneeseen. Niin ja tietenkin, koska Brimstone, niin tää on helpompaa kuin heinän teko kesätalvella. Kesätalvella kuin kesällä. Kato, 10 pommia lisää. Tällainen itemi kuin Mr. Boom. Ei kun ei ollutkaan, toi oli toi tyhmä. Hyi, haisee. Minusta tuo oli bad trippi. Joo, en käytä. Tuossa lukee. Ennen siinä olisi ollut kysymysmerkkejä, kun en oo käyttänyt vielä. Niin. Mutta nyt kun on, niin siinä lukee bad trip. Ja mä en aio käyttää sitä. En vaikka mikä olisi. Jotenkin kyllä himoit sen pillereitä. In real life. No en oo sellainen pilleri vinku, mikäli jokke. Mä en tiedä. En tykkää pillereistä. Pillerit on syvältä. Sieltä ja syvältä eikä ikinä tuu löytään, koska siihen tarvii kumihanskat ja sulla ei ole varaa sellaisia. That was a joke. But if you know a strategy, this is fucking... Eikä näis kärpäset haittaa enää. No haittaa ihan perkuleesti. Älä päästä kärpäsiä sontaläjiin, koska niistä tulee sitten pahoja kärpäsiä. Ne tekee pahuuksia. En aio mennä, koska siellä on kumminkin greedy. Mulla on joku tarve aina käydä. 15 kolikkoa ja kompassi. Eli se näyttää, missä on kaupat, miniboss.
Kompassi näyttää siis, niin kuin olin äsken sanomassa, niin, koska ees, niin olin sanomassa, niin kompassi näyttää minibossit, kaupat, sotaruumi, ei kun bossi ja treasure-ruumit. Aarehuoneet. Kato Little Chad. My little Chad. Papadappada. Leapers. That was an easy. An easy. Dude, you can't speak English. Ja sinä laitoit juuri pommin. Ihan turhan. Pommin se antoi sulle. Ele? Toki tuossa voisi kyllä olla salaruuminen, saa silleen selville, että katot jonkun tollasen. Missä luulet sen olevan yrität räjättää seinän? Uit! Pomp! Tuttu ruumi, hä? Eipä. Näitä samanlaisia ruumeja saattaa olla aika monta. Jopa perätysten. Ei toi on pahempi versio zombista. Menes tiedä miten se eroaa siitä. Teleportti. En tarvi. Sorkki. Mut en tarvi. Äiti. That is easy boss. Because I have brimstone. La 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 la. You can't do nothing. Lalli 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 la. La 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 la. Äiti kuolee helposti. Koska ei. On hyvä juoma. Hyvä juoma. Eniten mulle tuottaa päävaivaa nuo sen pikku kätyyret, jota se lähtee. Vois kai käyttää tämänkin. Koska ei ole muutakaan tekemistä. Mä voisin toki pelleillä ja laittaa ton astumaan noiden kivien päälle, mutta se on ihan turha. That is an easy boss. Myönnän, se oli hitusen lähellä ja tuo oli vielä lähempänä. Mistähän kohtaa se on? Se laittoi kätensä pihalle. Se halusi tässä päivän rundi tästä näin. Rotten meat works always. Kyllä se mulle ainakin kelpaa aina. Joo. Voiskaan jatkaa, kun toi oli aika helppo. Nyt ollaan utero. Mä en edes tiedä mitä se tarkoittaa, mutta kyllä mä tiedän minne tää menee, mutta mä en tiedä mitä utero tarkoittaa. En ole mikään englannin maikka. Enkä mikään paras englannissa, mutta en mä kyllä hirveän huonokaan. Kato Nickel. Nyt sä annat jotain hyvää. Kortin ja Emperor. Toi toimii itse asiassa tosi hyvin. Tier-sappi vie kaupan päälle. Toi toimii itse asiassa tosi hyvin, tiedätkö miksi? Se lähtee suoraan bossiruumiin ja täällä ei oo mitään muutakaan sellaista ruumia. Jos muistan oikein siis. Niin, täällä ei treasure-ruumia, niin mä voin ihan ilman, että pallit hiertää, niin eikä ne kyllä hirveästi hierrä muutenkaan, mutta if you know that joke, you are good, dude girl. Riippuen sukupolvi. Se on se kun... No mä luulen, että kaikki tietää mikä on sukupolvi, niin mä en olla mitään sanaselityshommia. Cube of Meat level 2. Eli tällainen.
meni vähän minun mieleeni, minun maku, paras maku, niin liian lähellä. Nyt ollaan Utero 2. Ja huhhuh. Tää meni itse asiassa aika hyvin. Ei oo mikään kuvauskirousta. Aika harvoin muuten pääsen näin pitkälle. Kiitos Brimstonein. Ja lusteja 2 kappaleen. Voi vitsi mitä himo noilla on, kas minuun. Ymmärrän hyvin. Mene muualle. Minusta ette makupalaa saa. Oo sitten full health. Speed upikin kelpaa, mut full health olisi ollut aina paljon parempi. Kato jos löytyy, kun täällä ei minusta huomaa niitä aarekiviä, niin jos sattus löytymään. Toki nää olis kansinut ehkä säästää itse äidin sydämiin. My mom's hurt. Et sä tökki niitä. Tökki pommis. Sanonko minne? Työnnä pommis perseeseen. Poikittain, äläkä käytä liukuvoidetta. Because I know this strategy. Älyttömän helppo, kun sen vaan tekee näin. Jää kivien taakse, jos on brimstone, niin ei mitään hätää kyllä tästä varo jumiin jäämästä. Lävästä. Musta nuolla käärästä. Little Chad. Mä oon itse asiassa ylpeä nyt noista. Näittekö se työnsi sen lisää pois? Vai oliko se tuo? Tää hoituu tälleen. Spirit Heartti. Muistin oikein. Laasereja sylkevä. Sontiainen. Musta kuuluu muistaakseni ärsyttävä ääni. En muista. Joo. Kuuluu onkin Cody Junior ja tuo toinen bossi, jotka nimeä en muista. Niin juu, täällä voi tulla näitä bosseja. Siis tällaisia ihan ihan perushuoneissa. That was pretty close. En aio käyttää spacebar-itemiä tässä ruumissa, koska liian helppo ruumi. Mitä mä tein? Kiitos, tää oli tässä. Nauttikaa. Katsokaa seuraava video, kun se tulee. Eläkää hyvin, moro.